Niin, tervetuloa tähän Hämeenkyrön helluntaiseurakunnan päivätilaisuuteen. Mun nimi on Markku Palomäki ja juonnan tätä tilaisuutta. Ja tervetuloa myös ne, jotka kuuntelette tätä tai katselette tätä ohjelmaa netin kautta myöhemmin. Oikein tervetuloa seuraamaan tätä meidän tilaisuutta. Tämä on tänään enemmän tämmöinen musiikkipainotteinen. Meillä on vieraita tuolta Kauhavalta, ja mistä olettekin voitte sitten itse kertoa tarkemmin. Ja Jukka Rahkonen on sitten puhumassa myöskin. Ja kaikki nämä meidän tilaisuudet on avoimia, ja tervetuloa näihin mukaan, jos olet siellä netin kautta seuraamassa. Ja jos haluat tutustua tähän seurakuntaan ja tulla mukaan, niin tervetuloa myös paikan päälle, jos tässä lähialueella asut ja mahdollisuus on tänne päästä. Että ollaan erittäin iloisia kaikista niistä, jotka tulee tänne mukaan näihin meidän tilaisuuksiin. Sellainen pieni terveinen tuolta Ylöjärveltä. Mä olin siellä eilen käymässä. Siellä oli tämmöinen vieras Pohjois-Koreasta, joka oli paennut Pohjois-Koreasta 2006 vuonna. Uskonsa tähden vainottu siellä ja joutunut vankilaan ja kuulusteluihin ja ihmeen kautta sieltä selvinnyt sitten elävänä pois. Ja sitten myöskin maasta päässyt pakenemaan. Hän kertoi siitä omaa tarinaansa siitä, miten Jumala hänet vapautti sieltä tai pelasti sieltä vainon keskeltä ja hänen perheensä, vaimonsa ja lapsensa. Ja siitä, miten siellä on vaikea olla kristitty, ja jos kertoo siitä uskosta muille, niin sitten vankilan ovi aukeaa, jos kiinni jää. Ja häntäkin siitä sitten epäiltiin, mutta hän ei tunnustanut, ja sitten kidutettiin se 120 päivää, hän sanoi, että oli siellä siinä ohjelmassa mukana, mikä kohdistuu näihin kristittyihin, koska maajohtaja ei halua, että ketään muuta kutsutaan isäksi kuin häntä. Mutta me, jotka uskomme, niin kutsumme Jumalaa isäksemme, ja hän kokee sen uhkaksi. Mutta Jumala oli hänen kanssaan ja auttoi myös pois sieltä, ja hän sai tehdä sitä evankeliumin levitystyötä siellä Pohjois-Koreassa sen ajan, ennen kuin sitten pidätettiin. Mutta hieno tarina, se löytyy myös Iltalehdestä. Jos googlaatte, niin saatatte löytää. Ja Eve ja Ossi oli siellä myös musiikissa, ja oli oikein hieno tilaisuus ja paljon väkeä. Mutta meillä on täällä vapaus kertoo evankeliumia, vapaus kertoo Jeesuksesta, ja Jeesuksen nimessä ollaan tänäänkin koolla ja voidaan siunata tätä tilaisuutta ja myöskin pyytää pyhäkouluun siunausta. Meillä on pyhäkoulu tänään ja lapsia. Hienoa, että olette paikalla. Rukoillaan tämän tilaisuuden puolesta. Kiitos Jeesus, että sä oot tullut maailmaan meidän tähtemme. Sä oot kuollut meidän syntien puolesta, jotta meillä olisi vapaus ja elämä sinussa. Ja kiitos, että tuo ylösnousemusvoima on totta tänäänkin, niin kuin se oli tuon pohjoiskorealaisen kohdalla, joka ihmeen kautta pelastui sieltä vankilasta ja vainosta. Ja niin kuin se on meidän elämässä totta eräänä päivänä. Ja kiitos siitä, että me saamme uskoa täällä vapaasti sinuun ja kertoa sinusta myös muille. Ja tuo evankeliumi saa vapauttaa ihmisiä kaikenlaisista siteistä. Ja tuo evankeliumi saa tuoda pelastuksen jokaiselle, joka sen tahtoo vastaanottaa. Me pyydetään siunausta tälle tilaisuudelle. Puhu sä meille täällä näiden puheiden ja laulujen kautta. Ja vaikuta sä ja anna vastauksia ihmisten sydämiin. Herra, siunaa myös tuo pyhäkoulu ja pyhäkoulun pitäjät, ja anna lastenkin myös kokea, Herra, sitä sun hyvyyttäsi ja laupeuttasi ja sitä kaikkea, mitä sä oot.
sun sanan mukaan. Siunaa tämä tilaisuus ja on meidän kanssa. Amen. Ja mä annan sitten pidemmittä puhetta viestikapulan Rahkosen Jukalle ja kerrot tästä eteenpäin sitten, mitä tapahtuu ihan tämän tilaisuuden loppuun asti. Milloinkaan en pysty salaamaan, kuinka sanallaan on Herra kaiken luonut. Enemmän kuin koskaan ymmärrän, lahjojansa hän on lapsillensa suonut. Kertokaa mitä olette nähneet, huutakaa mitä olette kuulleet. Suunnaton suuruutensa on, kuin loiste auringon, kuin tähdet avaruuden. Katsokaa suurta Jumalaa, kerran kaikki maa saa laulaa virren uuden. Kertokaa mitä olette nähneet, huutakaa mitä olette kuulleet. Kertokaa, köyhät kuulla saa ilosanomaa ja nälkäisetkin ruokitaan. Kertokaa, sairaat paranee, rammat kävelee, on valtakunta Jumalan päällä maa. Heikoimmat, kurjat kulkijat ja lapset ottavat sen valtakunnan vastaan. Kansa sen käy laulaen ja kerran riemuiten saa kiittää kuningastaan. Kertokaa mitä olette nähneet, huutakaa mitä olette kuulleet. Kertokaa, köyhät kuulla saa ilosanomaa ja nälkäisetkin ruokitaan. Kertokaa, sairaat paranee, rammat kävelee, on valtakunta Jumalan päällä maa. Päällä maa. Päällä maa. Kertokaa, köyhät kuulla saa ilosanomaa ja nälkäisetkin ruokitaan. Kertokaa, sairaat paranee, rammat kävelee, on valtakunta Jumalan päällä maa. Kiitos. No niin, oikein hyvää huomenta itse kullekin. Minä olen nyt se Jukka Rahkonen ja hän on se Jari Turunen. Ja me ollaan sitten niitä muita. Ja mikä se oli? Joo, kun tämähän on se Tura. Tämä on Tura, joo, kyllä. Joo. Turunen Rahkonen yhdistelmä. Et meillä tosiaan tässä on Jarin puoliso ja tuossa on minun puoliso. Ja olemme ilolla täällä. Olemme oikeastaan odottaneet pääsyä tänne. Meiltä on aika monta henkilöä pois tästä. Meidän kitaristi, basisti ja sitten myöskin yksi laulaja on poissa, mutta tällä mennään. Eli tämä on vähän isompi kokoonpano normaalisti. Ja
Hienoa olla täällä. Me laulatetaan teitä. Nämä ei ole oikeastaan esittäviä lauluja yksikään, koska sanat eikö löydykin kaikki. Ja tuu mukaan, jos ei ole tuttu, niin laula sitten kuitenkin. Ja ollaan semmoisessa rukouksessa ja saadaan laulaa ja sitten jossain vaiheessa tuu jakamaan myöskin sanaa meille. Ja Kaasalaisen Marko lupasi, että viikon päästä sitten korjaa kaikki virheet, mitä on tullut. Niin teillä on hyvä olla täällä, että sieluhoito on ainakin viikon päästä sitten tarjolla. Mutta avataan tämä rukouksella vielä. Mä jotenkin ajattelen, meillä on tässä laulu ja jatketaan kohta ja täältä sitten leidit sitten jakaa myöskin varmaan jotain ja rukoilee, mutta oot mukana, me ollaan yhdessä nyt tässä ja sinä, joka nyt sitten netin äärellä tätä katsot, niin oot myöskin mukana sitten, mutta me olemme nyt tässä ja tämä on se hetki, minkä Jumala on meille mahdollistanut. Kiitetään yhdessä tässä. Ja jos me kiitetään siitä, että meillä on mahdollisuus olla yhdessä soittaa, laulaa ja oikeastaan tuoda sanoin sinut esille meidän omaa elämää ja niin rukouksin myöskin. Ja me halutaan tässä oikein jättäytyä siihen, että sinä meidän sydänten parhaimpana asiantuntijana pystyt myös puhuttelemaan. Ja jos itse siellä sanoit, että sydämestä lähtee kaiken näköinen pahuus, mutta sä oot meidän sydänten Herra ja mä uskon, että sä haluat tänään puhutella meitä. Voikaa sanoa myös puhdistaa, uudistaa meidän elämää ja näyttää toteen, että sinne mahtuu yksi Herra sinne sydämeen, joka voi vaikuttaa hyvää meidän tavallisten kuolevaisten ja kovin usein myös voi sanoa syntisten ihmisten elämässä. Me haluamme jättäytyä sinun nyt tässä ja pyydetään siunaa sinä meidän omaa henkilökohtaista elämää, sitä meidän sydäntä ja sitä meidän uskoa tässä hetkessä ja tämän hetken aikana, kun yhdessä olemme. Jää siunaamaan nimesi tähden. Kerätään vapaaehtoinen raha, lahjataan kolehti, millä nimellä se onkaan täällä ollut käytössä, niin tuolla Ottaus Herralaulun aikana. Sitten kun tunnistaa semmoisen laulun, niin siinä kohtaa sitten saa kaivaa kuvetta. Ja voi naapurin lompakoltakin ottaa, jos sattuu tietämään, missä se on. Mua niin
ristin puulla teki sen, on armahdettu synneistäni. Golgatan veren voima me julistaa saamme, siinä perustus varma, horjumaton. Golgatan veren voima me julistaa saamme, siinä perustus varma, horjumaton. Golgatan veren voima me julistaa saamme, siinä perustus varma, horjumaton, horjumaton, horjumaton. Kiitos Jeesus rakas siitä, että sä oot kuollut meidän puolesta ristillä. Ylistys ja kiitos, kunnia Jeesus yksin sinun nimellesi. Kiitos Herra siitä, että sinä teit sen, sinä veit ristille kaiken. Kiitos rakas Jeesus, että tässäkin hetkessä peset meidät puhtaaksi. Sinun veresi riittää. Kiitos armosta, kiitos rakkaudesta. Kunnia Jeesus, kunnia Jeesus. Ylistys Jeesus. Kiitos rakas Jeesus, että jokainen tässäkin tilaisuudessa, jokainen kuulija saa olla varma siitä, että sinun veresi riittää. Sinun veresi on katkaissut kaikki kahleet. Sinun veresi on voimallinen vapauttamaan, puhdistamaan ja pelastamaan. Kiitos siitä, että saadaan jättää syntimme, saadaan jättää kuormamme ja taakkamme ja saadaan tulla Isän eteen lapsina, armahdettuina lapsina, kuulemaan mitä Isä rakas sinä haluat meille antaa tänään. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet rakkaus, sinä olet armo. Kunnia ja ylistys Jeesus. Halleluja, tunnet sydämeni. Halleluja, kuulet rukoukseni. Tänään avaan sinulle lukot sisimpäni. Eteesi tuon alttarille tuhatunelmaani. Halleluja, tunnet sydämeni. Halleluja, kuulet rukoukseni. Tänään avaan sinulle lukot sisimpäni. Eteesi tuon alttarille tuhatunelmaani. Tahdon luottaa viisauteesi, käsi varsilles ne kanta, heittäytyä rakkauteesi. Tahdot parasta vain antaa, kuin isä lapsille. Halleluja, tunnet sydämeni.
sautesi, tahdot parasta vain antaa, kuin isä lapsilleen. Tahdon luottaa viisautesi, käsi varsilles ne kantaa, heittäytyä rakkautesi, tahdot parasta vain antaa, kuin isä lapsilleen. Halleluja, tunnet sydämeni. Halleluja, kuulet rukoukseni. Mä sanoisin pienen ajatuksen, jos sopii. Viime yönä 3 aikaa mä heräsin ja joo, heräilen yöllä, mutta sitten mulla koko ajan oli mielessä semmoinen ajatus. Silloin yleensä kun mä herään, niin mä sitten rupean rukoilemaan ja näin, mutta semmoinen ajatus tuli koko ajan, että rakastatko sinä minua? Rakastatko sinä minua? Se lause niin kuin koko ajan tuli uudelleen ja uudelleen. Ja mä jaan sen teidän kanssa nyt. Ja niin kuin isä halusi kysyä, että rakastatko sinä minua? Niin kuin sanassakin siellä kysytään Simon Pietarilla, rakastatko sinä minua? Ja sitten mä rupesin sinne pohtimaan tätä asiaa, että mitä se on. Totta kai mä voin sanoa, että totta kai mä rakastan Jeesusta. Ehdottomasti mä rakastan, mutta miten se näkyy, kun mä jotain rakastan? Jos mä jotain ihmistä rakastan, niin mä vietän hänen kanssaan aikaa. Mä haluan olla hänen kanssaan. Ja mä teen hyviä töitä ja haluan hänelle kaikkea hyvää. Ja sitten mä rupesin miettimään, että Herra kysyy, että rakastanko minä ja vietänkö mä aikaa hänen kanssaan. Ja niin kuin sanassa sanotaan, kateuteasti hän halajaa henkeä, jonka hän on laittanut meidän asumaan. Ja mä uskon, että tämän saman kysymyksen Herra haluaa esittää ihan meille jokaiselle. Rakastatko sinä minua? Ja mun täytyy rehellisesti sanoa, että kyllä mä paljon laitan asioita niin kuin tavallaan Jumala edelle, teen sellaista, mikä ei varmasti, tai että voisin olla niin kuin enempi Herrani kanssa ja etsiä hänen tahtoa ja tuntemistaan ja näin, että moni asia menee niin kuin sen edelle. Mutta tällaisia ajatuksia mulle tuli, mutta Herra haluaisi kohdata meitä ja haluaisi täyttää meitä hengellään ja läsnäolollaan ja että me saataisiin niitä lahjoja ja niitä aarteita, mitä sana on meille luvannut omilleen. Ja että me opittaisiin häntä tuntea paremmin. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot armahtava ja rakastava Isä ja sä kysyt meiltä, rakastatko sinä minua. Kiitos siitä, että me saadaan sanoa, että me rakastetaan Herra. Opeta meitä Herra. Karsi meidän elämästä niitä asioita, mitkä estää meitä tulemasta enempi sun kasvojen eteen ja etsimästä sinun hyvyyttä ja sinun tahtoasi, Isä rakas. Karsi niitä asioita, Isä rakas. Ja avaa meidän korvia kuulemaan sun ääntä paremmin, Herra. Avaa meidän silmät näkemään sun tahtoasi paremmin, Herra. Niin, että me tässä pimeässä maailman ajassa voitaisiin kirkastaa sua enempi, Herra. Tuoksua sun tuoksua siellä, missä me kuljetaan, Herra. Täytä meitä sun hengellä, Herra. Täytä meidän sun rakkaudella niin, että me voitaisiin olla sun välikappaleita siellä, missä me kuljetaan, Jeesus. Kiitos sun rakkaudesta ja armosta ja hyvyydestä, että se riittää. Se riittää aina silloinkin, kun me kompastutaan, Herra, niin sä oot ottamassa kiinni ja sä haluat meitä auttaa ylös jälleen kerran. Kiitos Isä rakas, me saamme olla sun lapsia Jeesuksen nimessä. Halleluja.
kansasi rakkaani. Rakennetaan 3 majaa, on hyvä olla juuri näin. Tahdon olla tässä aina, sinun kanssasi rakkaani. Levitän vaatteeni maahan, tasaiseksi teen tän työn. Aukaisen Sionin portit, että näkisin rakkaani. Hosianna, Hosianna, kun kuningas polvistuu, kun Messias antautuu, kun siunatun miehen viaton katse katukiveen painautuu, kun riisuttu polvistuu, kun alaston antautuu, vielä seimessä kaikuu Hosianna, kun kannat häpeäpuun. Äänessä tappura kruunu, sinä eteni polvistuu. Vaatteestas arpa mä heitän, alas silmies rakkaani. Käsissä naulat ja keihäs, sinä eteni kompastuu. Ojennan viimeisen viinin sinun huulilles rakkaani. Hosianna, Hosianna, kun kuningas polvistuu, kun Messias antautuu, kun siunatun miehen viaton katse katukiveen painautuu, kun riisuttu polvistuu, kun alaston antautuu, vielä seinässä kaikuu Hosianna, kun kannat häpeä, kun kuningas polvistuu, kun Messias antautuu, kun siunatun miehen viaton katse katukiveen painautuu.
sanasi kertoo kaikki valtias on. Ikuinen kirkkaus, muuttumaton voima, Jumala, sinun sanasi turvamme on. Maailman valkeus, kaiken alku ja loppu, valaistuon sinun sanasi tietämme nyt. Sanasi voima on muuttumaton, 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 sanasi voima on muuttumaton. Ikuinen kirkkaus, muuttumaton voima, Jumala, sinun sanasi turvamme on. Maailman valkeus, kaiken alku ja loppu, valaiskoon sinun sanasi tietämme nyt. Ikuinen kirkkaus, muuttumaton voima, Jumala, sinun sanasi turvamme on. Maailman valkeus, kaiken alku ja loppu, valaiskoon sinun sanasi tietämme nyt. Mä luen tästä Jesajan kirjasta 43 jakeesta 16. Näin sanoo Herra, joka teki tien meren ja polun valtaviin vesiin, joka pani liikkeelle vaunut ja hevoset, sotaväen ja väkevät urhot. He makaavat eivätkä enää nouse, he vaipuivat tyhjiin, sammuivat kuin tuli lampun sydämestä. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö, katso minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle, ettekö te sitä huomaa, minä teen tien autiomaahan, virrat aavikolle. Minua kunnioittavat metsän eläimet, sakalit ja strutsit, koska minä johdan vedet autiomaahan, virrat kuivaan maahan, antaakseni kansani, minun valittuni juoda. Kansa, jonka olen luonut itseäni varten, on julistava minun ylistystäni. Tämä Raamatun paikka ja tästä kertova laulu tuli vahvasti mun sydämelle, kun tätä tilaisuutta suunniteltiin ja mietittiin, että niin kuin sana sanoo, niin Herra haluaa todellakin tehdä virrat kuivaan maahan, meidän jokaisen sydämen kuivaan maahan. Siellä varmasti on kuivuutta, minulla ainakin on, jokaisella meillä on kuivia aikoja, jokaisen seurakunnan keskellä on kuivia aikoja, kristittyjen yhteydessä on kuivia aikoja, on erämaata, mutta se ei kestä ikuisesti. Ja Herra sanoo, että ei meidän tule katsoa siihen menneeseen, se on mennyt, se on ollut, oli siellä hyvää tai huonoa, niin ei liikaa sinne päin, ei sitä hyvääkään tarvitse liikaa muistella sieltä, vaan katsotaan eteenpäin, katsotaan Jeesukseen. Hän tekee joka hetki uutta, hän tekee tänä päivänä uutta, hän tekee seurakunnan yhteyden keskellä uutta. Jokaisen sydämestä lähtee se muutos. Kiitos rakas Jeesus, että sä haluat luoda uutta. Sä olet uusien alkujen Jumala. Kiitos Herra siitä, että sinä teet tiet korpeen, sinä teet virrat erämaahan, sinä kastelet. Ja kun sinä annat sateen, se on ihanaa, se tuo vehreää, se tuo uutta. Kenenkään ei tarvitse jäädä sinne menneeseen, eikä edes tähän päivään, vaan katsella uutta sinussa. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet tullut tuomaan toivon ja tulevaisuuden ihan jokaisen ihmisen elämään, ihan jokaisen seurakunnan elämään. Kiitos siitä, että sinun sanastasi me saadaan ammentaa uutta, sinun henkesi luo uutta. Kunnia Jeesus, kunnia Jeesus.
sitä huomaa. Nyt se puhkeaa taimelleen. Minä teen uutta sinun elämässäsi. Katso, minä teen uutta, ettekö sitä huomaa. Minä teen uutta, ettekö sitä huomaa. Nyt se puhkeaa taimelleen. Minä teen uutta sinun elämässäsi. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Kansa, jonka itselleni valmistin, on julistava minun kiitostani. Katso, minä teen uutta, ettekö sitä huomaa. Minä teen uutta, ettekö sitä huomaa. Nyt se puhkeaa taimelleen. Minä teen uutta sinun elämässäsi. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Kansa, jonka itselleni valmistin, on julistava minun kiitostani. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Kansa, jonka itselleni valmistin, on julistava minun kiitostani. Tässä vaiheessa pitää kyllä kiittää myöskin miksaajaa. Tuo Juhana oli jo eilen täällä kärsimässä meitä jonkin aikaa ja ei ne itsestänsä ne asiat tule. Ihan vaan vinkkinä moni asia seurakunnassa, siivoamiset, mitä ei välttämättä näy, mutta sitten kun siivoo enää tee töitä, niin sitten sen kyllä kaikki huomaa. Mutta sama on vahtimestarit ja monet muut palvelutehtävät ja toimet, mitä ei aina huomaa, mutta ne kuitenkin on siellä. Ja tässäkin tapauksessa niin sillä miksaajalla ja ketä teillä nyt on täällä sanoja näyttämässä, niin on suuri merkitys, että asia rullaa eteenpäin. Kiitos. Sain ensimmäisen aamenen. Siihen se varmaan yleensä jääkin. Jotain semmoista, mitä nousi mieleen, niin mä yritän puhua lyhyesti. Se on täällä, kun on aina karkaa lapasesta, ootteko huomannut? 45 minuuttia aina paasaa, mutta nyt pidetään tiukasti, ettei ihan lähde. Galatalaskirjeestä otan ensin 3. luvusta. 3. Galatalainen 3 ja sitten sieltä jakeet 1, 2 ja 5. Siellä ensin Paavali aloittaa tosi lempeästi, kun hän toteaa, että mielettömät galatalaiset, että joskus on kääntänyt sen näin, että mieltä vailla olevat galatalaiset. Eli kuka on lumonnut teidät, joiden silmien eteen Jeesus Kristus oli kuvattu ristiin naulittuna? Tämän vain tahdon saada teiltä tietää.
lain teoista, kun te saitte hengen vai uskossa kuulemisesta. Ja sitten vielä jatkaa, että antaako hän siis teille hengen ja tekeekö hän voimatekoja teidän keskuudessanne lain tekoja vain uskossa kuulemisen kautta. Niin kuin yleensä minun puheessani, mulla on sellainen joku aasinsilta jonnekin asiaa, ja tämä nyt lähti liikkeelle tästä. Tämä on hyvä pitää mielessä, koska me käymme Galatalaiskirjettä kohta vähän eteenpäin. Paavalihan ei puhu tässä, kun hän puhuu hengestä, niin hän ei puhu siitä lapseuden hengestä, että me olemme tulleet Isän Jumalan eteen ja me olemme saaneet lapseuden hengen. Eli me olemme uskossa, vaan hän puhuu pyhästä hengestä, joka vuodatettiin uskovien elämään, uskovien ylle. Eli Jumalan henki tuli niin kuin persoonana vaikuttamaan uskovien elämässä. Hän kysyy, että saitteko te lain teoista sen hengen vai uskossa kuulemisessa? Tuliko se sitä ja sitten, että antaako hän teille hengen ja tekeekö hän voimatekoja teidän keskuudessa lain tekoja vai uskossa kuulemisen kautta? Meidän elämä on vuodatettu Jumalan pyhä henki olemaan meidän kanssamme. Ja hän tuossa mainitsee että vähän niin kuin, että hengessä te aloititte ja sitten jatkatte niin kuin lihalla, eli oman tahdon tielle ja omassa voimassa eteenpäin. Ja tämähän on yleensä aina, niin kuin puhutaan helluntai-liikkeestä, että sieltä loppui se helluntai loppu, mutta liike jatkuu. Ja siinä voi joskus käydä niin, ja Jeesus toteaa, kun Paavali toteaa, kyllä Jeesuskin varmaan toteaa, mutta Paavali toteaa, että vapauteen Kristus teidät vapautti. Eli se, että me ei voida tuoda Jumalan pyhän hengen vaikutusta ja voimaa omilla teoilla yhtään enempää kuin mitä Jumala itse ojentaa. Ja taas kerran palataan siihen ihmeellisyyteen, semmoiseen armoon ja armotalouteen. Jumala haluaa vaikuttaa henkensä kautta vahvasti meidän jokaisen elämässä. Ja voi sanoa, että voimakkaasti. Hän haluaa, että sinulla ei olisi henkeä mitalla. Että sinä mittaat, että tänään otetaan 2 milliä henkeä ja sitten huomenna 3 ja annostellaan vähän niin kuin dosettiin laittaisi. Vaan hän antaa henkeä runsaasti meidän elämään. Hän haluaa, että sinäkin olisit täynnä pyhää henkeä. Ja sinä voisit ihan todeta sen itsekin. Ja nyt me kohta mennään siihen, älkää intoilko vielä, mutta mennään kohta siihen, mitä se tarkoittaa, se hengellä täyttynyt elämä ja mitä se oikeastaan on, kun me täytymme hengellä. Minkälaisia juttuja siinä tulee. Ja mä uskon, että sä itse pystyt myöskin nyt tutkimaan itseäsi, koska minä en tutki sinua, vaan sinä tutkit itseäsi ja Pyhä Henki tutkii meitä ja nostaa esiin asioita, missä mennään tällä hetkellä. Ja tämä puoli, että onko se niin kuin hengen puoli, missä Jumala vaikuttaa, vai onko se lihan puoli ja se oman tahdon puoli. Ja me tiedetään se, mennään tuon Galatalaiskirjan kohta eteenpäin, että on tämmöinen kylvön ja niiton laki olemassa ihan konkreettisesti elämässä, että se jos maanviljelystä olet tehnyt tai harrastanut tai ainakin katsonut, kun maanviljelijä nykypäivänä melkein menee harrastamisen puolelle, kun eihän sitä palkkaakaan enää saa. Mutta niin kuin rankkaa työtä ja jos sinne nyt menisi sitten joku maanviljelijä ja se pistäisi sinne kauraa peltoon ja sitten se syksyllä katsoi sitten kas kummaa, että täällähän Matilda perunaa tullut, että olipas jännä juttu. Niin se ei toimi niin. Ja joskus me uskovinakin ajatellaan, että kun minä nyt tässä tämmöistä teen, niin kyllä Jumala ihmeen kautta, niin se vaan sitten kääntää kaiken minun riemuksi. Kun minä olen kylvinyt ja sättinyt ties mitä ympärille, niin sitten minä ajattelen, että minä saan niittää ihan valtavaa vanhuskauden hedelmää. Ja me ymmärrämme, että ei se nyt ihan niin mene. Jos me teemme jotakin, niin kyllä se kaikuu takaisin sitten. Lapset on hyviä esimerkkejä tästä, kun sinä opetat heitä ja sitten jossain vaiheessa ne älyää, ne tuikkaa takaisin, että niinhän sinä itsekin teet näin. Ja minä kiellän häntä, mutta minä itse teen niin. Ja huomaa, että ei se nyt ihan. Ja Galatalaiskirjeen 6. luvusta mennään nyt siihen asiaan, mikä oli itsellä 6. luvusta jakeet 7 ja 9. Paavali toteaa siellä galatalaisille, näille mieltä vaille oleville. Älkää eksykö, Jumala ei salli pilkata itseään. Mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Joka kylvää lihansa, niittää lihasta turmeluksen, mutta joka kylvää henkeen, niittää hengestä iankaikkisen elämän. Kun teemme hyvää, älkäämme väsykö, sillä aikanaan saamme niittää, jos emme lannistu.
Minut pysäytti tuo kohta, mistä tänään ajattelin, että haluaisin, että sinä pohtisit kanssani, kun siinä puhutaan tuosta henkeen kylvämisestä. Mitä se on? Jätän sinulle sen kysymyksen, mitä on henkeen kylväminen. Tuo lihan kylväminen, siitä me voitaisiin pitää, mä laitan mikin kohta kiertämään ja me jokainen meistä saa kertoa oman versionsa lihan kylvämisestä. Tämän naurun keskellä, kun sitä hetken pohdittaisiin, niin saattaisi kääntyä suruksi ja me ymmärrettäisiin, että me ollaan todellisia kokemusasiantuntijoita. Jopa seurakunnan keskellä. Ja sitten jos siellä joku sanoo, että ei minä semmoisesta mitään tiedä, niin sinä olet lakihenkisyydessä päässyt todella pitkälle. Lihan kylväminen on hirvittävän helppoa. Me ei tarvitse sitä kovin kummaisesti analysoida. Ja se on lähellä ihmistä, koska ihmisluonto on synnin alaisuudessa. Mä en keskity nyt siihen. Se on hirvittävän helppo ja siihen pääsee ihan yrittämättäkin. Mutta enpä se henkeen kylväminen. Kun nämä sotii toisiansa vastaan, liha ja henki, ne on niin kuin vastakkain. Nyt sanotaan, että kylväkää henkeä. Ja älkää pitääkö lihastanne huolta, vaan kylväkää henkeä. Niin jos se sinähän varmaan ymmärrätkin, mutta mitä henkeen kylväminen tarkoittaa, niin jos en minä sitä ymmärrä, niin mihinkä minä sitten kylvän? Mihinkä minä käytän siis voimavarani? Mihinkä minä laitan jotain sellaista, että toivon saavani takaisin? Mihin minä panostan ja satsaan? Minkälaiseen hevoseen? Laitanko totolapun täyteen vaan ja ihan tuosta noin silmät kiinni ja vinkunan varsa joku mikäli. Ja sinne meni 10 000, ei tullut mitään. Jos mä tiedän, mitä henkeen kylväminen on, ja minä sinne satsaan, niin tiedätkö, minä voin sanoa sinulle, että minun ei tarvitse kun sinun elämää seurata, niin minä huomaan, että sinä tiedät, mitä sinä teet. Ja tämä puoli sen takia on niin kuin vakava paikka, vaikka tässä vähän naureskeltiinkin. Eli mitä henkeen kylväminen on? No nyt minä kysyin teiltä, mitä se on. Anna minulle esimerkkiä. Mä olen 3 asiaa nyt ottanut, koska se on helppo, kun ei liian 4. Ei välttämättä osaa edes laskekaan. Mutta niin kuin 3 asiaa, mitä henkeen kylväminen on. Voisitteko sieltä antaa viisautta tänne eteen? Mitä on henkeen kylväminen? Se kun tuulinen päivä, niin heitetään vaan ilmaa ja toivotaan, että laskeutuu jonnekin. Mitä on henkeen kylväminen? Mitä? Joo, kyllä, olet ihan oikeassa. Mä kohta vielä jäsentelen vähän, että mihin kaikkeen ne liittyy. Kyllä. Muuta. Mitä henkeen kylväminen on? Anteeksi antaminen. Joo, se on ihan totta. Anteeksi antaminen kuuluu myös hyvin vahvasti. Jos sinä aamuisin aloitat nyt, kun mä vielä helpotan, että sä aamuisin aloitat, että heräät, oot syönyt aamulla, en tiedä missä järjestyksen mitäkin teet, ja sitten sulla on se hetki, eli henkeen kylvämishetki, niin mitä sinä teet? Niin, mä vähän helpotin. Rukous. Sana. Nyt ei enempää, se riitti. Minulle ainakin. Eli mä aloitan 3 asiaa ja ensimmäinen on rukous. Se on henkeen kylvämistä. Mehän ei rukoilla silleen, että oi Jukka, sinä suuri ja suuri Jukka. En mä itseäni rukoile. Vaan mä käännyn Jeesuksen puoleen ja mä käännyn, että Herra sä tiedät ja näet. Mä oon tässä, mä tarvitsen sinua. Auta minua, täytä sinä hengelläsi. Johdata minua. Jos näet, että vaivaa vie, niin johdata iankaikkiselle tielle ja niin poispäin. Minä kylvän henkeä, minä rukoilen Jumalaa, käännyn hänen puolensa. Se on ihan selviö. Mä en siis rukoile itseäni, vaan rukoilen poispäin itsestäni ja totean, että sinä tiedät. Toinen on Jumalan sana tietenkin. Minä luen sitä. Niin meidän täytyy lukea. Mä tiedän ihmisiä, jotka sanoo, että minä olen lukenut Raamattua ja minä tiedän, mitä siellä on. Mutta sitten kun aletaan kysymään ja keskustelemaan, niin huomaa, että onkin vähän vääntynyt jotkut kohdat. Tai unohtuu jotkut, vaikka se anteeksi antamispuoli, niin se vähän niin kuin unohtuu. Ja sitten se näkyy jonkinlaisena. Eli Jumalan sana, rukous Jumalan sana. Ja sitten on se käytäntö. Sä oot aamulla hirveästi rukoillut ja sä oot lukenut sanaa, niin sitten alkaa se, kun sä oot sen lukenut ja sä tiedät, mitä siellä on, niin sitten alkaa se ihanin osio. Eli sä lähdet sinne arkeen. Ja sitten sä siellä niin oot täynnä henkeä, täynnä Jumalan sanan viisautta ja sä toteutat sitä. Sä oot se ensimmäisen, kun se sanoo sulle, että meni pieleen sun tyrit eilen työpäivä, niin sä vaan kiittelet, aamen, kiitos Jeesus. Nyt saa antaa anteeksi nuo pahat sanat ja tuut seurakunnan keskelle ja sä näet, että joku on allapäin, niin sä ensimmäisenä mietit, mitä voisin tehdä hyväksesi. Ja Jumala saa käyttää sinua arjessa. Käytännön evankeliumi on se 3. asia.
käytännön evankeliumi. Eli mitä henkeen kylväminen on, niin mä nyt annoin teille ainakin omat vastaukseni. Eli se on rukous, sinä olet henkilökohtaisesti yhteydessä. Ei niin, että mä soitan Markulle, että Markku, viititkö rukoilla? Ja Markkuhan viittii, ja sitten kun Markulla on voimallinen rukous, niin mä sitten elän sillä yhden päivän ja huomenna soitan taas Markulle ja Markku rukoilee. Sitä ei voi ulkoistaa. Ja tässä tullaan siihen toiseen tärkeäseen asiaan, että sinä et voi ulkoistaa rukousta. Minäkin saan paljon puheluita ja joskus ei kerro edes nimeänsä. Ne pyytää, alkaa heti kertomaan asiansa ja sitten kun minä sanon aamen, niin sitten on luuri kiinni. Ja minä mietin, että mitähän tässä nyt oikeasti tapahtuu, kuka tässä hyötyy ja mitä. Se on sinun oma henkilökohtainen Jumalasuhteesi, rukous, kääntyminen hänen puoleen. Se on sinun henkilökohtainen sanan lukusi. Ei niin, että kun minä nyt kerron sinulle, niin sinä nyökyttelet ja koko loppuviikon, no se on helppoa, mutta ensi viikonkin nyökyttelet. Oli hyvä sana ja kyllä siinä oli asiaa ja et avaa itse Raamattua, etkä tutustu siihen, mitä siellä on. Ja melkein parempi on niin, että sä mietit mielessä, että poika puhuu ihan mitä sattuu. Mua on pojitella edelleen, mä oon 47 kohta. Niin sä puhuu ihan mitä sattuu ja meet kotiin ja avaat Galatalaiskirjeen ja luet sitä ja toteat, että no kyllä siinä jotakin ideaa oli. Mutta sinä itse tutustut siihen, mitä Jumalan sana sanoo. Ja sitten se käytäntö, se koetellaan itse kunkin elämässä. Ja siellä katsotaan sitten Jumala itse ja sinä itse Jumalasi kanssa. Ja sinä et ole varmaan törmännyt, minä olen monta kertaa törmännyt, mä teen täysin päinvastoin, mitä mä tiedän oikeaksi ja mikä on totta. Ja sitten ottaa päähän ihan tosi rankasti. Sitten on pakko vaan kääntyä ympäri ja mennä ja kuule, annatko anteeksi? Tai tehdäänkö tämä asia toisella tavalla? Ja sekin kuuluu osaksi. Ja se jos mikä on sitä henkeen kylvämistä tai sanotaanko, että lihan rääpimistä. Kunnon peijaiset. No mitä se henkeen kylväminen sitten on? 3 asiaa vielä, kun on nämä jutut, niin ihan käytännön juttuja. Ensimmäinen on meidän ajatusmaailma. Kun sinä rukoilet, niin sinähän rukoilet myöskin niin kuin hengessäsi ja sisällesi, että mä en usko, tai voihan se olla mahdollista, mutta usein kun me suustamme päästämme jotakin, niin me on myös sisällisesti pohdittu sitä. Eikä me opetella ulkoa rukouksia ja sitten me vedetään isämennän rukous ajattelematta sitä yhtään, vaan meidän sisimpään, mitä me rukoilemme, mitä me syötämme tänne omiin ajatuksiin ja mitä rukoilemme. Mitä me teemme, kun me omissa oloissa siellä ja rukoilemme omassa kammiossa tai päivän aikana. Ja se, mitä me rukoilemme, kun me julkisesti, vaikka tämmöisessä tilanteessa, mitä me rukoilemme ääneen. Olisi hirveän kiva, mutta mä voisin ensi viikon käyttääkin, niin ihan käydä vaikka henkilökohtaisesti siinä vieressä kuuntelemassa, mitä rukoilet ja mitä rukoilet täällä. Koska se vaikuttaa siihen, miten sinä elät, mitä se henkeen kylväminen oikeastaan käytännössä on. Mä en hirveästi teoriasta silleen välitä, jos se teoria tue käytäntöön. Ja jos sä rukoilet ja kylvät henkeesi asioita, mitkä sinä tiedät, että tämä rakentaa, tämä nostaa minun sydäntäni, minun uskoani, tämä nostaa, tämä ei lannista ja minä matkamies matonen maa. Sinä saat se olla ja se on ihan ok. Mutta se ei välttämättä kirkasta Kristusta hirveästi se mato. Vaan Kristusta tulisi kirkastaa. Me olemme epätäydellisiä ja epäonnistumme, mutta silti meille on annettu tehtävä kirkastaa Kristusta omalla elämällämme, omalla sydämellämme, rukouksilla ja jopa voi sanoa ajatusmaailmalla. Ja siellä Paavali toteaa, että hän voisi vangita jokaiset ajatukset Kristukselle kuuliaisiksi. Ja tämä henkeen kylvämisellä on seurauksensa. Seuraussanahan yleensä se on negatiivinen, että jos joku nyt tekee jotakin, niin siitä on seuraus ja se on aina huono, mutta minä haluan jättää sen nyt tällä myös seurauksensa. Se on tämmöinen. Galatalaiskirje 5 ja 22 ja 23. Ihminen, joka kylvää rukouksessa henkeen, ihminen, joka sanaa lukee niin, että se ei ole vain lyömäase, vaan se kohdistuu myös omaan minuun se sana. Ihminen, joka käytännössä alkaa elämään sitä evankeliumia todeksi, niin se henkeen kylväminen alkaa tuottamaan seuraamuksia. Ne on tämmöisiä. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsehillintä. Näitä vastaan ei ole laki. Ja ootko huomannut, ja kurkkaappas näitä, niin kaikki näistä on sisältä ulospäin tulevia asioita.
Sä et voi ostaa sävyisyyttä, että menen tuonne Tokman. Niin 15 litraa sävyisyyttä, kiitos, ensi viikolle. Vaan se sävyisyys syntyy täällä. Sinä olet sinut Jumalan kanssa, sinulla on rauha hänen kanssaan ja sinä haluat säilyttää rauhan myös lähimmäisen kanssa. Ja sen tähden tuo kylvö, henkeen kylvö tapahtuu ikään kuin piilossa ja jossain vaiheessa se alkaa näkymään. Ja se on sitä hengen hedelmää. Se on sitä, kun sinä olet kylvänyt ja viettänyt aikaa, se alkaa näkymään. Ja se on hirvittävän hidasta. Se on vähän niin kuin se omenapuu, niin 50 vuotta saa ennen kuin ensimmäiset kukat tulee yleensä. Eli se kestää pitkään ja se voi olla prosessi, missä huomaa, että ei tule mitään. Että aina kun vähänkin näkyy jotakin hedelmää, niin se on jo maanjärjestys ja hedelmät on maassa. Ja tämä alkaa näkymään sisältä ulospäin. Ja sen tähden ajatellaan hengen hedelmää, niin se kertoo siitä, että kuka sinun Herrasi on ja miten vietät hänen kanssa aikaa ja mitä haluat, kun hän sinulle puhuu, niin miten haluat ottaa sen käyttöön. Toisenlaistakin hedelmää on joskus nähtävissä, mutta ei mennä siihen. Se oli ensimmäinen ajatusmaailma. Ja toinen on tämä uskon kasvu. Ja uskon kasvuhan syntyy oikeastaan yhdestä ainoasta asiasta. Usko syntyy nimittäin mistä? Ja mistä kuuleminen tulee? Kristuksen sanan kautta, ihan sama asia, Jumalan sanan kautta. Eli siis usko ei synny niin, että kun sinä olet täällä näin, niin sitten Jumala koskettaa sinua tosi vahvasti, täyttää Pyhällä Hengellä. Sen jälkeen se on yhtä uskoa vaan, niin kuin, että ei vaan auta, että mun toinen nimi on Jukka Usko Rahkonen. Et ei se niin kuin muutu sellaiseksi, vaan se usko syntyy kuulemisesta ja kuuleminen tulee siis Kristuksen sanan kautta. Ja se Kristuksen sana kyllä voi tulla rukouksia, joku voi profetoida sinulle, joku voi, me etsitään niitä profetioita. Teettekö mä joskus selittänyt, että täällähän mä oon saanut 2 elämäni suurinta profetiaa, missä se oli se etupenkki silloin, jossakin tuolla, missä mun rummut on nyt. Ja minun elämän suunta on tämän seurakunnan kanssa, sen takia mä oonkin vähän sitoutunut tänne, mä oon joskus sanonutkin. Täällä on ollut vahva vaikutus minun elämään, siis ihan silleen voisi elämän ja kuoleman vaikutus, mutta hengellisen palvelutehtävään myöskin. Ja se ei ollut Markku nyt, joka rukoili, vaikka Markkukin on väkevä. Ja se ei silti tehnyt sitä, että kun minun puolesta rukoiltiin, että sen jälkeen sitten en ole avannut Raamattua kertaakaan. Ja ajattelin, että kyllähän se menee, kun uskoa nyt tuli. Eli ymmärrät, että usko tulee Jumalan sanan kautta. Sitä tulee lukea. Luet sen sitten tämmöisenä paperiversiosta tai jonkun tabletin tai muun kautta. Se usko syntyy sieltä. Se ei tule mistään muualta. Ja voit käydä väkevien puhujien kokouksissa ja maistaa Jumalan henkeä, mutta se usko, mikä arjessa nostaa kantaa, ei tule sieltä. Usko tulee kuulemista, kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ja tämä uskon kasvu myöskin tulee sieltä. Pyhä Henki kirkastaa Kristusta eli Jumalan sanaa. Se on hyvin loogista. Jos me luemme sanaa, rukoilen sanaa, niin Pyhän Hengen todellisuus ja uskon henki voi täyttää meitä. Minä kun mietin joskus, että mitä on Pyhällä Hengellä täyttyminen, tulee mieleen sieltä nuoruusajalta ja vähän sieltä ehkä lapsuudestakin, kun koin ihmeellisesti, kun Jumalan henki valtasi. Ja se on kokemuksia ja valtavia, mutta nyt kun rupesin oikein sitä pohtimaan, niin kyllä minä täytyn Pyhällä Hengellä ihan viikoittain. Täytyy ihan, anteeksi kun sanon näin, mutta ihan viikoittain täytyn Pyhällä Hengellä. Ja mä sanon, mitä se tarkoittaa, niin minun mielestä se on aika usein sitä, että kun minä luen sanaa, niin se alkaa elämään ja mä jopa innostun siitä. Ja se joskus harmittaa, kun venyy tekstit pitkäksi. Kun se alkaa elämään, se Jumalan sana, ja se tulee uskon henki, että voi että kun mä tämän kertoisin nyt jollekin, ja nyt täytyy mennä, ja nyt tuo kosketti minua. Joskus se sattuu sisimpään, mutta mä uskon, että sekin on Jumalan Pyhällä Hengellä täyttymistä. Koska Pyhä Henki saa puhua minulle, että Jukka, tee parannusta tässä asiassa. Eli Pyhän Hengellä täyttyminen ei ole vaan sitä, että kädet heiluu ja suusta tulee paljon ihania asioita, vaan Pyhän Hengellä täyttyminen on ihan konkreettisesti Jumalan sanan todeksi tuntemista ja elämistä ja ymmärtämistä. Kun sinä ihmettelet, että olen koskaan täyttynyt Pyhällä Hengellä, niin jos sana on alkanut vaikka puhumaan joskus voimakkaasti silloin, niin voi sanoa, että se on hyvin selkeä Jumalan hengen vaikutus sinussa. Koska sana ei muuten aukea ilman Pyhää Henkeä. Ja sen takia, kun sanotaan, että täyttykää hengellä, niin ei ole siis vain kokemuksellisuutta ja tunnetta. Se voi olla sitä ja se saa olla sitä, mutta se ei ole sitä, että puolet luuttua lattia tuolla. Se tarkoittaa sitä, että Jumala voi joskus koskettaa tosi vahvasti. Mä en halveeraa sitä. Mä oon nähnyt ihmisiä, jotka makaa tuntitolkulla eikä pääse ylös sieltä, kun Jumala henki puhuttelee heitä. Mutta se ei ole itse tarkoitus, että nyt kaikki pyritään tuohon. Vaan Jumala joskus koskettaa ja hyvin vahvasti.
Mutta sillä arjessa se ei ole vain sitä, että se olisi tätä. Vaan Jumala haluaa täyttää hengellään sinua ja minua. Hän haluaa, että syntyy usko häneen niissä tilanteissa, missä pitää pysyä pystyssä, järki terävänä, silmät luotuna vaikka lähimmäiseen, jota on auttamassa ja jonka puolesta vaikka rukoilemassa. Ja tämä henkeen kylväminen, se tuottaa pyhällä hengellä täyttymistä myöskin. Se on seurausta. Kun ihminen kylvää henkeen, niin hän saa vastineeksi myöskin henkeä. Eli henkeen kylväminen ei ole vaan sitä, että se on semmoista, että mä rukoilen ja luen sanaa ja yritän elää ja ei tunnu missään. Kyllä, se alkaa tuntumaan. Jumala antaa takaisinpäin myös omaa osuuttaan ja omaa voimaansa ja hän todellakin johdattaa niitä, jotka kulkevat rukoillen. Tämä henkeen kylväminen ei ole tämmöistä epämääräistä tai täysin tämmöistä persoonakohtaista toimintaa. Eli jos me tässä nyt lähdettäisiin puhumaan, mitä se sinulle on, niin meillä olisi kaikilla ihan erilainen tapa kylvää henkeen. Kyllä siinä on paljon sitäkin, että Jumala on meidät tehnyt erilaisiksi, mutta siinä on tosi paljon samanlaista lopputulemaa. Nimittäin siellä sanotaan pyhistäkin, että sydämet yhteen liitettynä rakkaudessa. Voisit yhdessä pyhien kanssa käsittää Kristuksen rakkauden. Ja se ei voi tapahtua mitenkään muuten, että meissä on jotain liittymäkohtaa ja liimaa. Että kun minä elän Jumalalle ja kylvä henkeä ja sinä sitä teet, niin voi että, halusin tai ei, niin voi että meistä tulee samankaltaisia. Meistä tulee jotain samankaltaista. Nimittäin te olette joskus, tai olemme siis kaikki, kerran perillä. Me ollaan kaikki siellä samassa taivaassa. Se on hyvin erilaista, ymmärrän. Mutta Jumala haluaisi tässä ajassa, jos saattaa sydämet yhteen niin, että se huomaisi, että minun pieni osuuteni Jumalan valtakunnassa ja sinun, no Markun isompi osuus yhdessä minun kanssani tuottaa suuren yhteyden, mitä ei edes Tuonelan portit voita, koska puhutaan seurakunnasta, kun uskovat on yhdessä. Henkilökohtaisen tästä henkeen kylmästä tekee se, että kun me ollaan Jumalan asialla, niin me ei olla omilla asioilla. Senkin olet varmaan huomannut. Kun olet Jumalan asioilla, niin et ole omillas. Ja silloin kun Jumalan henki johdattaa sinua, niin sinä kuljet just silleen joskus, että miksihän minä olen täällä, minkähän takia minä olen kohdannut nämä ihmiset, miksi? Ja sitten sulle jossain vaiheessa avautuu, että ai, tosiaan mä lähdin rukoille liikkeelle ja mä löydän itseni tästä. Eihän tähän olekaan mitään ihmeellistä ja outoa. Toki tänne kun on tullut, niin siinä ei pitäisi olla mitään outoa. Tänne voi tulla ihan tapansa mukaan. Ja silloin kun me ollaan Jumalan asialla, niin silloin usko ei raukea tyhjiin. Ja hengen hedelmän seuraukset pysyvät, että teidän hedelmänne pysyisi, niin kuin Jeesus sanoo. Silloin kun me ollaan Jumalan asioilla. No se kolmanneksi, se henkeen kylvö on myös, siis mitä se on? Se on tekemistä. Ja nyt mä haluan korjata vielä yhden asian. Jos löydätte Raamatusta, niin ilmoittakaa minulle vaikka myöhemmin. Henkeen kylvö on aina hyvän tekemistä. Raamatussa ei mainita, että meidän tulisi tehdä jotakin pahaa tai yrittää kampittaa. Siellä kyllä sanotaan, että kärsikää toinen toistanne seurakuntalaisille. Sekin on ihanaa. Mutta hyvän tekemistä. Siis se, kun Jumala täyttää sinua hengellään ja sinä kylvät henkeen ja haluat tehdä asioita, niin se on aina hyvän tekemistä. Ja nyt tämä poistaa semmoisen ihmeellisen aidan tai esteen meiltä monesti, kun me ajatellaan, että Jumala johdata minua, kuinkahan ja mitähän minä voisin tehdä. Tee hyvää. Älä rupea miettimään ensimmäisenä, että no minä ei ole ihmeellisesti johdattanut, että missä minä menen. Sehän kun näet, että joku tarvitsee apua, niin tee hyvää. Kun sinä näet, että joku nuori tarvitsee kuuntelijaa, tee hyvää ja kuuntele. Kun sinä näet, että joku on jollakin tavalla puutteessa vaikka aineellisesti, tee hyvää ja anna omastasi. Se on hyvin yksinkertaista. Ja jos sinä siihen suostut, niin sinä huomaat, että sinä kuljet niissä edeltä valmistuissa hyvissä teoissa. Koska ei ne Jeesuksen antamat hyvät teot ole vain sitä, että kun sinä kuljet tuolla, niin kaikki haluaa pelastua. Ja ne tulee ensimmäisen sun luokse, että kuule, nyt tarvitset semmoista hyvää pelastussuunnitelmaa, että kerrotko sinä minulle ja sitten sinä olet valmis. Aivan. Sitä vartenhan minä elän, että edeltä valmistut hyvät teot, niin minä kerron sinulle Jeesuksesta. Senkin aika on. Ja siihenkin meitä kutsutaan todella todistamaan, kertomaan. Mutta on myös paljon hyvää, mistä ei odoteta saavansa takaisin, niin kuin sana ilmoittaa. Vaan sinä tervehdi niitä, jotka ei sua tervehi. Anna niille, joista tiedät, että ei ikinä tule antaa takaisin. Tämä on Raamatun ohje. Eli tekemällä hyvää niin, että tuntuu. Tuntuu ihan kertakaikkisesti lompakossa ja tuntuu vaikka missä.
Kun sinä teet ja sitten sanot, älkää väsykö tekemästä hyvää. Ylipäätään meitä uskovia, ei meitä ole kehotettu tekemään yhtään mitään muuta kuin hyvää. Jos olet pelikentällä, tee maaleja. Jos olet maalissa, niin torju. Niin. Jos se on hyvää se, että päästät niitä maaleja, niin anna mennä, mutta todennäköisesti se on toisinpäin. Sen, minkä teet, tee se niin kuin Jumalalle. Tee se niin kuin sinulle haluaisit sinulle tehtäisiin. Tee hyvää. Ja sen tähden joku rakkauskin vaikka jotain ihmistä kohtaan, joka ei ansaitse sitä, niin olisi yhä suurempi sinun ymmärtää, että niin tosiaan tuo ei ansaitse, mutta hän tarvitsee sitä. Ja sinä olet se hyvän tekijä, joka osoittaa sen. Rakkaus ei koskaan häviä, ei katoa. Tiesitkö tämän muuten, että sut on kutsuttu tekemään hyvää? Jos joku ei tehdä paikkaansa, niin me voidaan tuossa kohta tehdä semmoisia sopimuksia, nimilistaa ja sitten kerätään. No se menee kyllä lain alle, joo. Mutta sinut on kutsuttu hyvän tekijäksi. Jos sinut hyvän tekijänä tuomitaan, niin kuin Raamattu toteaa, ne on autuas. Mutta jos sinut pahan tekijänä tuomitaan, niin sä saat kantaa seuraukset sitten virkavallalle. Ja meidät on kutsuttu hyvän tekijöiksi. Galatalaiskirje 6, 9 ja 10 ja sitten vähän Tessalonikalaiskirjasta sen jälkeen. Kun teemme hyvää, älkäämme väsykö, sillä aikanaan saamme niittää, jos emme lannistu. Niin kauan kuin meillä siis on vielä aikaa, tehkäämme hyvää kaikille, sitten tulee vaikea paikka. Varsinkin uskon ystäville. Meillä oli tuolla aikana, jos katot Mikko tätä, niin siunausta Mikolle. Aikanaan kun Ikallisessa oli, niin sehän meni ihan överiksi se touhu. Mikon kanssa tehtiin hyvää toinen toisillemme ja salaa tyyliin toinen pölli toisen auto ja kävi tankkaamassa se. Ja se meni aivan niin kuin mahdottomaksi, että tyyliin rahaa taskuun. Ja se oli semmoista niin kuin vähän jo, mutta mä joskus mietin, että niin, siinä oppi sen, että mä rakastan tuota toista ihmistä, mä välitän hänestä. Ja mä haluan kaikkea hyvää hänen elämään. Ja mitä se olisi täälläkään kuule, kun keskinäistä rakkaudesta tuntisi, kun täällä olisi jatkuvasti vaan semmoiset toinen toistensa auttamistalkoot. Ei ole vaan aineellista. Se voi olla sitä, että ollaan tukemassa ja ollaan niin kuin siunaamassa. Ja jos joku kärsii, niin kaikki on niin kärsivän näköisiä. Eikö siis tarkoittaa sitä, että kaikki on osallisena hänen kärsimyksistä ja siunaa ja rukoilee hänen puolestaan. Siitä meidät tulisi tunnistaa. Siitä hyvästä, että me pidämme toisistamme huolta ja me pidetään tästä tai te pidätte tästä paikkakunnasta huolta ja välitätte niistä ihmistä, jotka asuu täällä. Ja se hyvän tekeminen, niin kyllä vaatii Jumalan johdatusta, mutta ei sitä tarvitse odottaa, että mä olen 30 vuotta odottanut, mitähän mä tekisin. Ja se on sinun paikkasi seurakunnan keskellä. Se on sinun paikkasi tässä yhteiskunnassa. Kotona rukoilet, kylvät henkeä. Luet sanaa, sinun uskosi kasvaa, kylvät henkeä. Täytyt hengellä ja toteat, että nyt mä lähden liikkeelle. Mä haluan julistaa evankeliumia kaikilla eri tavoin. Mä haluan tehdä hyvää. Ja on se nyt kumma se Jumala sun kanssa. On se nyt kumma juttu. Ja ne saat ne ehtymättömät kukkarot, senkin mä oon huomannut, en ole nyt muista mihin se laitoin, mutta saat ne kukkarot, sä huomaat, että sä voit tehdä paljon hyvää. Sun ajatus maailmaan ja muuhun tulee, kuinka mä voisin tehdä. Ja tällä tavalla lähetystyön tekijät monesti toimii, kun menee maahan, missä ei ehkä välttämättä suhtauduta kristinuskoon hyvin. On pakko tehdä itsensä tunnetuksi siitä rakkaudesta, mitä ei mikään nujerra. Se oli muuten Kauhavalla just aikaisemmin perjantaina. Se on sama Pohjois-Korean kaveri. En kerennyt sinne siis. Toinen Tessalonikalaiskirje 3 ja 13 ihan vahvistuksena Paavalin opetuksesta 2 Tes 3 ja 13. Mutta te veljet, älkää väsykö tekemästä hyvää. Jos sinä haluat tehdä hyvää, niin Pyhä Henki on sinun apunasi. Pyhä Henki haluaa täyttää sinua. Jos sinun ajatuksesi on sellaisia, että sinä ajatuksesi jo mietit, että voi että mä herään uuteen päivään ajatuksella, että ei vaan minä, minulle kaikki, vaan eteenpäin. Mä haluan tehdä hyvää. Niin on se kumma juttu, jos Pyhä Henki haluaa olla sinun apunasi. Jos sinun ajatuksesi ja ajatusmaailma on se, että mä haluan kasvaa uskossa, niin muistatko, mitä Jeesus sanoi? Pyötä itsesi, palvele minua, sinun uskosi kasvaa. Taas tullaan hyvin loogisesti se, se onkin tekemistä se uskon kasvaminen. Se ei ole sen kaltaista tekemistä, että mä yritän tekemällä kasvattaa uskoa, vaan mä lähden liikkeelle. Mä haluan palvella sinua niin kuin sinä, Jeesus, palvelit ihmistä. Ja sinun uskosi kasvaa. Pyhä Henki on sinun apunasi.
Ja niinpä siellä todetaan tästä pyhästä hengestä, joka siis on luvattu meille, ja mä uskon, että haluaa täyttää sinun sisimpää, saada sen lampun syttymään ja yhtäkkiä innostaa sinua. Niin siellä sanotaan, kun me ei osata edes, kun sanottiin, että rukous, sitten on sana ja sitten on evankeliumi, niin me huomataan, että me tarvitaan pyhä henkeä näihinkin. Otetaan vielä Raamatun paikat, eli roomalaiskirje sieltä 8 ja 26 ja 27. Eli roomalainen 8, 26 ja 27. Myös henki auttaa meitä heikkoudessamme. Emmehän tiedä, mitä meidän tulisi rukoilla ja miten, mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanattomin huokauksin. Hän, joka tutkii sydämet, tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien puolesta. Jos tämä on Jumalan lupaus pyhästä hengestä ja mitä pyhä henki tekee, niin nyt kun sä meet rukouskammiin, niin luepas tämä kohta uudelleen vaikka. En mä tiedä, kuinka mun tulisi rukoilla. No hieno homma, se tiedetään jo taivaissa. Ja sen tähden on sanottukin, että henki rukoilee sinun puolestasi. Kylvä henkeen, niin sinä oot siinä, etkä tuo ensimmäisen listaa, että Herra, ensi viikolla on hammaslääkäri, sitten mulla on tuo testi, koepala otetaan siinä ja oi, kyllä siinä on varmaan hyvä lääkäri, olisi kiva olla sellainen herkkä. Sä tuut Jumalan eteen ja toteat, että tässä mä olen. Mä en tiedä, miten mun tulisi rukoilla, mitä mun tulisi rukoilla. Mä en kerskaa nyt yhtään, ei ole henkseleitä eikä haise hengitys. Kun mä sanon näin, että mä harvoin rukoilen itseni puolesta, harvoin rukoilen perheeni puolesta. Miksi? En tiedä, en ole oppinut siihen. Kun mä luotan siihen, että Jumala, sinä pidät huolen, mutta jos sinulla on jotakin, minkä puolesta, keiden puolesta rukoilla, anna sen minun sydämeen, että voisin rukoilla, että se rukous olisi sitä, että tulkoo sinun valtakunnassa, tapahtuiko sinun tahtoisi tämän ihmisen tai näiden ihmisten elämässä. Ja tähän kutsuu meitä. Me tiedetään, että meillä on turva Jumalassa, meillä ei ole mitään hätää. Ja sen jälkeen me ymmärretään, että mä käännyn rukouksi sinun puoleen, sinä täytyt hengelläsi. Eli me emme tiedä, mutta Pyhä Henki tietää ja Pyhä Henki haluaa täyttää meitä. No sitten se sana, mihin Pyhä Henkeä tarvitaan, Johanneksen evankeliumista Jeesuksen itse sanoi, eli Jeesuksen sanat vielä. Jeesus sanoo se 14 ja 26, mutta puolustaja, Pyhä Henki, jonka Isä lähettää minun nimessäni, opettaa teille kaiken ja muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen teille sanonut. Eli tässäkin kohtaa, kun sä kylvät henkeä, et muista sanaa, mutta jos sä luet sanaa ja kylvät henkeä, niin Pyhä Henki muistuttaa. Ja se ei ole vaan silloin, kun olet puhumassa, niin sitten muistuu raamatupaikkaa mieleen, vaan sinä muistat ja muistat, mitä siellä puhutaan suhteessa lähimmäiseen. Sinä muistat siitä, että nyt kun mulla ei sanoja, niin mä lähden väittelemään, niin kuin Raamattu opettaa. Sinä muistat monia asioita. Ja sinä muistat, että totuutta salatuimpaa saakka sinä haluat siinä hetkessä, kun olet langennut syntiin. Ja sä tunnustat hänelle ja sä huomaat, että sain rauhan sisimpään ja uusi vahva henki täytti minun sisimpäni esimerkiksi. Sitten se kolmas se käytäntö, se evankeliumi, apostolien teoista Jeesus itse sanoo siellä apostolien teot 1 ja 8. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todisteenne sekä Jerusalemissa, Juudeassa ja niin poispäin. Maailman äärin saakka. Eli hän on antanut Pyhän Hengen, kylvä henkeä. Ja kylvä henkeä, niin Jumalan Pyhä Henki kylvää, voi sanoa takaisin. Antaa sen kasvun. Se hengen hedelmä ja se yhteys löytyy. Ja sä huomaat, että tämä on käytäntöä. Tämä ei ole mitään teoriaa. Tämä ei ole mitään sellaista, että joku jossain, vaan Hämeenkyrön helluntaisekunnan jokainen jäsen on niin hengellä täyttynyt, että itsekään tajua sitä. Ja sä elät todeksi sitä konkretiaa, että sä oot uskossa. Ja minun uskoni saa kasvaa, kun minä luen sanaa. Ja se käytännön elämä, minkä minä olen sanasta ymmärtänyt, minkä sinä Pyhä Henki tuot minulle juuri, mä saan alkaa elämään sitä. Ja sä huomaat, että sulla on levollinen olo. Ja sä menet eteenpäin hänen tuntemisessa. Käydään yhdessä rukoukseen. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet siunannut sanallasi ihan sieltä saakka, kun sana painettuna tuli ja raamattua. Ja oli pyhiä kirjoituksia ja ne voi tehdä meidät todella viisaaksi. Mä pyydän, että viisastutat meitä sanasi kautta, kun me sitä luemme. Kiitos myös siitä, niin kun ymmärretään tuosta, että me ei oikeasti tiedetä aina kuinka ja miten rukoilla ja usein laskemme omat sanat ensin ja sitten odotamme, että olisiko Jumala sulla jotain meidän sydämelle. Mutta pyydän, että anna tämän järjestyksen tulla erilaiseksi ja me voisimme hiljentyä ja etsiä ja pyytää ja huokailla sinun puoleen, että Pyhä Henki, tule sinä vaikuttamaan niin, että rukoukseni eivät olisi vain lausuttuja sanoja, vaan niissä olisi myös
sellaista voimaa, mihin olet kutsunut. Me tiedämme, että me tulee rukoilla pyhien puolesta ja esivallan puolesta ja Israelin puolesta. Me tiedämme monta asiaa ja me tulee niitä rukoilla, se on hyvää, mutta siihen arjen vaellukseen anna sinä viisautta rukoukseen. Nosta Herra sanastasi asioita ja opeta meitä. Ymmärrän, että se on pikkuhiljaa tapahtuva. Emme ymmärrä emmekä voi omaksua kaikkia kerralla. Mutta sinä olet luvannut muistuttaa sanastasi ja sen takia se on niin tärkeä meille arjen keskellä elämässä. Kiitos siitä, että tuo käytännön elämä, mihin olet kutsunut meidät, anna sinne voimaa, anna iloa, anna rauhaasi. Ja ennen kaikkea, jos mitä pyydämme, anna rakkauttasi itseämme kohtaan ja omia kompasteluja kohtaan, mutta erityisesti lähimmäistä kohtaan. Johdata niin, että tältäkin paikakunnalta löytyy ihmisiä, jotka voi sanoa, haetaan sieltä kuilun partalta elämään. Niitä, jotka on nuorella iällä löytää sinut ja niille, jotka ihan siellä vanhuuden porteilla yhtäkkiä toteavat, että multa puuttuu Jeesus. Kiitos siitä, että tulet siunaamaan, Herra, tätä seurakuntaa ja tämän seurakunnan kautta tehtyä sitä evankeliumityötä, mitä jokainen uskova tekee, mutta myös seurakuntana niin, että se saavuttaa ja tavoittaa ihmisiä. Jää siunaamaan, jos nimesi tämä loppuhetki ja rohkaise meitä oikein nimesi tähden, Jeesuksen pyhässä nimessä. Aamen. Meillä on tässä vielä muutamia reippaita lauluja. En tiedä, haluaako se Markku tulla tähän jotakin vielä sit jossain vaiheessa sanomaan. Mutta toivotan omasta puolestani siunausta. Meillä on varmasti rukouspalveluakin mahdollista. Ei mennä nyt tuonne alttarille, mikä on tuolla ylhäällä. Että pysytään tässä kuitenkin näissä penkeissä ja on mahdollista saada, että sinun puolesta siis rukoillaan. Mutta otetaan lauluja, tässä on vähän reippaampia, mutta kyllä te pääsette mukaan. Rukous kantaa meitä uuteen huomiseen. Tulkoon taistelutyö, tulkoon murhe ja yö. Jumalamme nosta jälleen uupuneen. Tulkoon taistelu.
aika koittaa, kaikki murheet hälvenee. Kun aika koittaa, Herran kanssa riemuitsee. Jälkeen kaipauksen, jälkeen taistelujen, uusi aamu ylitsemme valkenee. Kaipauksen, jälkeen taistelujen, uusi aamu ylitsemme valkenee. Herra korotamme, anna tulesi tulla, rakkaudessasi, anna hengen sade, tuo läsnäolosi, vieraata virtaasi, kaipaamme liekkisi voimaa, herätyksen tulta, vuodata taivaasta henkesi voima, herätyksen tuli taivaasta. Herätyksen tulta, herätyksen tulta, hengelläs puhdista meidän sydämemme, anna herätyksen tuli taivaasta. Herra korotamme, tulkoon valtakuntas, sinun tahtosi vain, tulkoon keskellemme, tuo läsnäolosi, vuodata virtaasi, kaipaamme liekkisi voimaa, herätyksen tulta, vuodata taivaasta henkesi voima, herätyksen tuli taivaasta. Herätyksen tulta, hengelläs puhdista meidän sydämemme, anna herätyksen tuli taivaasta. Herätyksen tulta, vuodata taivaasta henkesi voima, herätyksen tuli taivaasta. Herätyksen tulta, hengelläs puhdista meidän sydämemme, anna herätyksen tuli taivaasta. Jaha, viimeisessä on tästä oikein reipas laulu ja niin julistetaan samalla tätä sanomaa, mitä tässä kertosäkeistössä tulee.
Jeesus Kristus elää. Saa taputtaakin, jos haluaa siinä mukana. Ihan mikä fiilis onkaan. Torvet pauhaa, laulu täyttää maa. Seurakunta Herraa ryhtyy palvomaan. Lasten niin kuin aikuistenkin suusta kiitos virtaan. Jeesukselle, Kristukselle, hän on vailla vertaa. Rodut ja heimot, kansat, tulkaa, kuljemme yhtä jalkaa, kunnes maailma värähtää. Jeesus Kristus elää. Heltykö näin kielet Herran kunniaa? Soitto nostaa mielet juhlatunnelmaan. Aukealla tantereella kansat karkeloikoon. Seitsemällä mantereella halleluja soikoon. Itä ja länsi lyökää kättä, etelä pohjoinen niin, että maailma värähtää. Jeesus Kristus elää. Syttykö myös sielu, joita peittää jää. Henki Herran saapuu, roudan räjäyttää. Rakkauden lämpö löytää reitin sydämeni. Uumenissa ihmissieluun virtaa uusi fiili. Kunnia Herran aamuin illoin, päivin ja öisin kaikuu silloin. Maailma värähtää. Jeesus Kristus elää. Jeesus Kristus elää. Jeesus Kristus elää. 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 Niin, kiitos Rahkoset ja Turuset. Täällä oli oikein kiva maistiainen. Toivottavasti saadaan se koko ryhmä tänne vielä joskus, eikö vain? Mutta mä päätän tämän tilaisuuden tähän näin virallisesti, mutta jatketaan täällä edelleen ja jutellaan ja ollaan yhdessä. Että siunattua viikkoa kaikille.